Käsittelemme tällä viikolla Japesin rukousta, joka löytyy ensimmäisen aikakirjan luvusta neljä. Luen nyt sieltä ensimmäisen aikakirjan luvusta neljä jakeet 9-10. Jabes tuli veljään mahtavammaksi. Hänen äitinsä oli antanut hänelle nimen Jabes, sanoen, vaivalla minä hänet synnytin. Jabes rukoili Israelin Jumalaa, kumpa siunaisit minua ja tekisit suureksi minun maani, tukisit minua kädelläsi ja päästäisit minut onnettomuuksista ja vaivoista. Ja Herra täytti hänen pyyntönsä. Tämä, nämä kaksi jaetta ovat osa Juudan sukuluetteloa. Tuolla Ensimmäisessä aikakirjassa on paljon sukuluetteloita, luetellaan eri henkilöitä, kenen lapsia he olivat ja, ja niin edespäin. Ja sitten keskellä sukuluetteloa onkin pari jaetta, missä on tällainen lyhyt kertomus Jabes-nimisestä miehestä. Ja tämä Jabesin nimi äh, muistuttaa hebrean kielen sanaa Osep, joka tarkoittaa vaivaa. Ja hänen äitinsä hän nimen antaessaan sanoi, että vaivalla minä hänet synnytin. Eli, eli Japesin lähtökohdat elämään eivät olleet helpot. Hän oli vaivan lapsi. Ja se nimi muistutti häntä siitä, että elämä ei ole helppoa. Mutta kuitenkin hänen elämänsä matkalla tapahtui jotakin sellaista, että hän tuli veljään mahtavammaksi. Ja tämän vaatimattoman alun jälkeen tapahtui siis asioita, jotka muuttivat tämän vaivalla elämänsä aloittaneen Jabesin kohtalon. Ja tässä näissä kahdessa jakeessa, jotka hetki sitten luin, kerrotaan, että Jumala täytti Jabesin pyynnön. Ja Jabesin pyynnön mukaisesti, Jumala ensinnäkin siunasi Jabesia. Toiseksi Jumala teki Jabesin maan suureksi. Kolmanneksi Jumala tuki Jabesia kädellään. Ja neljänneksi Jumala päästi Jabesin onnettomuuksista ja vaivoista. Ja vain sen takia, että Herra vastasi Jabesin rukoukseen. Vain sen takia, että Jumala täytti Jabesin pyynnön. Jabesista tuli veljää mahtavampi ja hänen elämänsä sai hyvän suunnan vaivaisen alun jälkeen. Jumalan sanan lupaus on se, että Jumala on sama eilen tänään ja ikuisesti sama Jumala, joka saattoi auttaa Jabesia ja antaa hänelle lohtua ja menestystä ja onnea elämässä, siunausta ja tukea, niin sama Jumala haluaa myös sinua, hyvä ystävä, tukea ja siksi sinunkin kannattaa kutsua Jumalaa elämääsi ja turvata Jumalalta tulevaan apuun. Luottaa siihen, että Jumala mielellään antaa sinulle hyvää, kun häneltä sitä pyydät. Niin kuin Herra aikanaan auttoi Jabesia, ja hän on auttava myös sinua, kun pyydät häntä avuksi.